joukkue. Ensimmäinen joukkue. Mitä vittua? Kuka saatanan kyrvänimieskeli on syönyt mun ensimmäisen luukun? Vittu! Mitä vittua sä oot tehnyt? Millä mä nyt vietän joulua? Ei kun mä vaan vähän maistoin. Mä maistoin. Vittu muutenkin meillä ampuu sut saatana. Mitä sä nyt? Saatana! Ja nyt sä menet vittu ostamaan mulle 100 joulukalenteria. Tai muuten mä ammustin tähän sikapaskaksi. No älä nyt! Se oli vaan yksi joulukalenteri. Vittu, se on yksi henki! Hei Jykä! Nyt kun on kato joulukin, niin mulla on sulle tää pikku lahja. Mä ihan ite paketoin tän. Ai kauhe. Mitäköhän täällä on? No ei ainakaan sellaisia villasukkia, mitkä mä aina jouluna sain. No avaa nyt, kun mä en jaksa oottaa. Mitä vittua? Mitä tää nyt tarkoittaa? No älä nyt Jykä, nyt on joulu, älä viitti. No vittu, on mullakin sulle paketti. Ja täälläkään ei oo sitten mitään villasukkia. Aha, jumma! Meikäläinen ei oo pitkään aikaa saanut yhtään mitään yhtään kerran. Hyvää joulua, satana hintti. No. Mitäköhän täällä oikein on? Jotenkin jännästi tikittää. Ai hitto! Nyt taitaa tulla paska! Tämähän näyttää ihan... No niin, Jykä! Maista! No. Tulee ainakin ihan semmonen niin lapsuuden tuoksu. No! Mikä hätänä? Miksi et sä syö? No vittu, sä unohit tomusokerin kokonaan. Mä en voi syödä ilman tomusokeria. Ei, viittit sä tällä kertaa? No joo, mä käyn. Vittu. Mitä vittu on saatu? Kato Eki, jumalauta! Kiva nähdä sua pitkästä aikaa. No terve, terve. Kuka vittu tää on? Joo, älä siitä välitä, se on vaan mun kämppis. Tuu perään. Okei. Okay. Otat sä kahvia tai jotain? En mä nyt kerkeä mitään kahvea juomaan, mutta jos sulla on viinaa, niin otetaan hönttiä. Kaikista kauheimmat tyypit löytyy ihan tältä siviilistä. Kun kaiken maailman homot ja transut saa liikkua tuolla ihan vapaana. Säkin oot vähän tommonen hintin näköinen jätkä. Mitä vittu on sanottu? No kai sä tiedät, mitä tommonen pinkki paita kuvastaa. Älä sano sitä homoksi. Mulla on ihan omakohtaisia kokemuksia. Siis ei mulla mitään homoiltu vaan, että kun mä oon sanonut sitä homoksi, niin vittu. Hää? No näkeehän ton nyt Imatralle asti, että mikä toi on. Vittu mun tekis mieli ampua sut saatana. Kyllähän pelottaa. No mitä vittua? Ja nyt sä voit homo vaan arvata, että onko tää ase jumissa. No mitä paskaa? Kyllä tää eilen vielä toimi, kun mä koulutin mutiaisia kaupungilla. Tää vittua, saatana. Noi vittua! Vittu! Mitä päälle? Hyvää joulua, saatana hintti.